Moni mieltää brändin ulkoisina logoina tai graafisena ilmeinä tai tämmöisenä, mutta se on minusta niin kuin viimeinen asia. Sitten kun se brändi on kunnossa, niin sitten mietitään, miltä sen pitäisi näyttää. Tarinoilla on ihan valtava merkitys. Ihminen on sosiaalinen eläin ja vanhat viisaudet ja opit on levitetty aina tarinoina kautta ihmiskunnan historiaa. Ja tarinoilla on tietynlainen niin kuin vetovoima ihmisiin, että kun ihmiset kuulee hyvän tarinan, ne pysähtyy kuuntelemaan sitä. Ja sitten jos se on oikeasti hyvä tarina, ne kertoo sitä eteenpäin. Ja jos pystyy yhdistämään siihen brändin rakennukseen vahvan tarinan, niin se on niin kuin älyttömän iso voimavara. Tarinoita ei kannata lähteä keksimään tyhjästä, niin niistäkin on tapauksia, että on keksitty joku tarina ja jääty sitä kiinni. Ja sillä saa kyllä brändi tuhottua tosi nopeaa. Eli täytyy olla tosi tarina, mutta se, että miettii itsekin sitä niin kuin mikä tahansa yritys, niin vähän voi miettiä, että miksi ollaan olemassa. Se on se ensimmäinen asia ja siihen täytyy löytyä joku peruste. Ja no hyvin harvoin se on kuitenkaan loppukädessä se, että tarttin rahaa, perustin firman. Et siellä on kuitenkin joku syy, mikä minut ajo perustamaan firman tai isommalla yrityksellä, miksi me ollaan edelleen täällä, kun tässä ollaan oltu pidemmän aikaa tai muuta vastaavaa, että miksi me ollaan olemassa. Ja sieltä hyvin usein löytyy kuitenkin joku tarina taustalta. Ja sen tarinan, kun pystyy tuomaan ihmisille mielenkiintoisesti esille, niin se on niin kuin brändille tosi vahva. Sitten voi miettiä, että nyt meillä on tämmöinen tarina, tämmöinen brändi, miltä sen pitäisi näyttää. Oikeastaan jos mietitään pienpanimoiden brändiä, niin meillä kaikilla pienpanimoilla on tietyt elementit vähän niin kuin yhtenäisiä. Puhutaan lähituotannosta ja käsityöläisyydestä ja tämän tyyppisistä asioista. Mutta meidän brändille on erittäin tärkeä ensinnäkin se pitkä historia. Sitä ei voi oikein kopioida tai keksiä. Ja toinen erityisen tärkeä on sitten toki Lappi. Eli me ollaan aina tällä paikalla ollaan profiloiduttu lappilaisena panimona ja mekin ollaan se tehty ja se on hyvin vahva osa meidän identiteettiä. Toki meillä Tornio on niin kuin ytimenä, se on panimon nimessäkin, ja torniolaisuus on minusta tapa olla lappilainen. Et se on yksi tapa ja tietynlaista urbaania lappilaisuutta, mutta luonto on myös sitten lähellä tässä. Ja sitten myös raja, että lappilaisuus ei aina ole tuntureita ja poroja ja revontulia. Et se voi olla monenlaista olemista, elämistä, mutta kuitenkin tietyn tyyppistä ajattelutapaa. Ja se on meidän brändissä hyvin vahvana. Meillä on suuri tarina taustalla ja meillä oli eväät rakentaa vahvaa brändiä ja sitä me ollaan pyritty tekemään. Se on äärimmäisen tärkeä. Monet niin kuin unohtaa sen, kuinka tärkeää on se, että kerrot omaa tarinaasi ja tuot sitä brändiä esille ja rakennat systemaattisesti sitä brändiä ja sitä kautta seuraajajoukkoa. Varsinkin kun me ollaan kuluttajamarkkinassa, niin jos ei meistä kukaan kuulu, niin vähän heikko sitä tuotetta saa sitä hyllystäkään liikkumaan. Saati sinne hyllyyn alun perinkään. Että ne on ehkä ollut ne suurimmat asiat, mitä ollaan tehty oikein alussa. Kun tätä panimoa lähdettiin käynnistämään, niin oli haaveissa ja toiveissa, että me löydettäisiin tästä pitkästä historiasta jotain vanhaa reseptiikkaa tai jotakin muuta, että voitaisiin tuoda takaisin sitä historiaa. Ja siinä vaiheessa vähänpä tiesin, että voitaisiin löytää se ihan niin kuin suurinkin tuote, mitä täällä on koskaan tehty. Ja se oli aika hieno juttu, että pääsin ihan vapaasti etsimään tietoa ja löysin Leo Andelinin kanssa hyvän yhteisymmärryksen ja saatiin Leo mukaan ja päästiin sieltä tekemään tätä alkuperäistä Lapin kultamitalilaageria, niin kuin me nyt sitä nimitetään, Original Lapland -laageria, niin se oli semmoinen ja koko sen tuotteen kehittäminen, niin kuin brändin kehittäminen, uudelleen kehittäminen ja siihen liittyvät asiat, niin oli aika vapaat kädet siinä sitten toimia, että se on ollut aika hieno juttu. No joo, siinä oikeastaan Andelinin Leon kanssa keskusteltiin paljon menneistä jutuista, mitä täällä on tehty ja miten ja miksi ja näin poispäin. Ja tulihan siinä sitten tämä niin kuin suurtuotekin keskusteluihin ja kyseli sitten Leolta, että hänhän mahtaa tietää jotain siitä alkuperäisestä, että miten se silloin tehtiin, että mikä se juttu silloin oli siinä, että miksi siitä tuli niin iso. Ja Leo vaan totesi, että totta kai hän tietää, että hän oli alun perin kehittämässä sitä reseptiikkaa ja olin siinä vähän hämmästynyt, kun tätä en tiennyt. Ja totesin sitten, että no hittolainen, että meillä on alkuperäinen paikka tässä ja meillä on alkuperäinen panimomestari istuu tuossa vastapäätä ja hän sanoi, että hänellä on alkuperäinen resepti hallussaan ja se oli aika niin kuin hieno hetki ja siinä todettiin sitten, että vesi, alkuperäinen hieno hyvälaatuinen vesi, humalat ja maltaat on nykypäivänä itse asiassa parempiakin kuin ne oli silloin 60-luvulla, että homma on siinä mielessä kunnossa, mutta että hiivakin pitäisi saada alkuperäinen, jotta tuote on samanlainen ja
aika pitkän tien käytiin sen kanssa läpi, kunnes sitten Leo onnistui vanhojen kontakteensa kautta selvittämään, että se, mitä hän silloin aikanaan 60-luvulla hiivan tänne hankki, niin on vielä saatavilla jopa samasta paikasta. Ja onnistuttiin sitten jäljittämään se alkuperäinen hiivakantakin, että millä se alkuperäinen tuote on tehty. Ja se oli semmoista niin kuin, salapoliisityötä aika monella lailla ja näin. Ja sitten pyrittiin katsoa sitä, että miten meidän prosessi toimii, miten se on suhteessa siihen vanhaan, ja todettiin, että se on aika lähellä sitä, miten alunperinkin on homma tehty. Se hetki, kun me saatiin ensimmäinen varsinainen tuotantoerä valmiiksi ja sitten sitä lähdettiin testaamaan, eli Leo tuli paikan päälle ja siinä sitten laskin sitä tankista tuolta, ja se oli vielä suorattamaton versio, mutta muuten valmis, ja laskin tankista sitä Leolle lasiin ja sanoin, että tässä sitä nyt olisi. Ja Leo tyypilliseen tapaansa tarkkaili vaahtoa, tarkkaili ulkonäköä, haisteli pitkään ja otti ison suullisen ja tunnusteli suutuntumaa ja nielasi ja oli vaan hiljaa. Ja ehkä se kesti 5 sekuntia, mutta minusta se tuntui 5 minuutilta, että oli niin kuin pitkään hiljaa ja ei sanonut mitään. Ja sitten vaan totesi, että onpa tuttu maku. Ja se oli mulle niin kuin tavallaan se leima, että nyt on niin kuin, että tämä on nyt se, mitä me haettiin, ja nyt me onnistuttiin siinä. Ja jos joku kysyy multa, että mistä me tiedän sen, niin ei minun tarvitse, kun Leo sanoi, että se on semmoinen. Että se riittää mulle. Tornio Panimona on kuitenkin, ajatellaan vaikka Tornion mittakaavalla, saati Lapin mittakaavalla, niin tosi pieni yritys. Mutta me ollaan kuitenkin kokoiseksemme aika näkyvä yritys. Johtuu siitä, että me tehdään kuluttajatuotteita koko maahan ja vähän ulkomaillekin. Ja kyllähän se niin kuin tavoite ja ajatus olisi se, että niin kuin me oltaisiin niin kuin tärkeä osa torniolaista identiteettiä. Että jopa niin, että ihmiset mieltäisivät, että Tornio on yhtä kuin olut. Että niin kuin Turku on sinappia ja Fiskars on sakset ja Nokia on kännykkä, tai oli kännykkä, niin tai ehkä ne on edelleenkin, mutta niin se, että Tornio olisi ollut, että kyllä se on niin kuin se tavoite ja toive siitä, että me pystyttäisiin luomaan semmoista tiettyä niin kuin, tavallaan henkistä arvoa myös, että se, että me ollaan olemassa ja me näytään tuolla ja me puhutaan Tornion ja me puhutaan Lapin asiaa, että se olisi niin kuin muillekin ihmisille täällä päin niin kuin merkityksellistä. Ja sitä kauttahan oikeastaan sitten kun miettii, niin ne ihmiset, jotka lähti meitä tukemaan ja ne ihmiset, jotka on nyt meillä esimerkiksi töissä, niin ne on kaikki nyt osa sitä tarinaa ja jatkaa sitä tarinaa. Ja ehkä joskus 150 vuoden päästä joku vielä kertoo sitä juttua, että silloin ne hullut 2016 käynnisti tämä homma uudelleen ja nyt ollaan tässä. Että jokainen meistä on oma pieni osa sitä tarinaa, jokainen joukkorahoittaja, jokainen työntekijä taustajoukoissa, jotka auttaa meitä ja näin poispäin. Torniohan on perinteinen Lapin portti ja vanha kauppapaikka ja täällä luotu iso tuote ja brändi ja tunnettu panimomestari Leo Andelinin mukana, niin ne oli aika isoja elementtejä sitten, mitä pystyttiin sitten hyödyntämään tässä meidänkin tuotteen brändäyksessä. Minä tulin alun perin tähän Elämystäjäs Lapparille kehittämään liiketoimintaa tai synnyttämään uutta liiketoimintaa, mutta täytyy sanoa, että Panimo omana ideana tähän kokonaisuuteen niin oli ihan puhtaasti tunnesyistä. Eli itse olin asunut kaupungissa, kasvanut kaupungissa, jossa oli aina ollut Panimo, ja joka oli tärkeä osa tämän kaupungin identiteettiä ja itsellekin omat yliopisto-opinnot aikana, jolloin ei saanut kesätöitä, niin pääsin trukkikuskiksi kesällä tähän, niin maksoin yliopisto-opintoja niillä tienesteillä, niin oli niin kuin vahva tunne sinnekin tähän talloon. Ja sitten kun tämä niin kuin loppu pantiin kiinni, niin siitä tuli semmoinen kauhea niin kuin epäoikeudenmukaisuuden tunne, että ei tämä voi mennä näin, tämä on väärin. Ja nyt sitten kun pääsi niin kuin tuomaan tähän projektiin sitä pientä palasta takaisin, että hei, me voitaisiin saada Panimo takaisin tähän kaupunkiin, niin siinä oli semmoinen tietty niin kuin tämmöinen tunnepohjainen tarve tehdä asia. Ja se, kun me kerrottiin ulospäin, niin huomattiin, että aika moni muu ajattelee just samalla lailla. Ja se oli aika niin kuin vahva työkalu sitten meidän joukkorahoituksessa, että me kerrottiin ihmisille, että mistä tähän pisteeseen tultiin ja me haluttaisiin tästä jatkaa tätä historiaa edelleenkin. Että meidän mielestä oli väärin, että se loppui. Niin aika moni viestitti, soitti, aivan mahtavaa, haluan olla mukana. Moni sanoi, että en minä tästä ikinä oota mitään tuottoja, mutta haluan olla niin kuin, vähän niin kuin kannatusjoukoissa, haluan olla mukana palauttamassa Panimoa tänne. Siinä oli tavallaan se niin kuin tarinan vahvuus ja se tunteen vahvuus oli, että mikä itsellä oli, niin se sitten niin kuin huomasi, että se oli aika monella muullakin.
Joo, minusta tarina on aina erittäin hyvä. Se on mielenkiintoinen, sen ympärillä on hyvä rakentaa liiketoimintaa. Ja mehän lähdettiin rakentamaan Mustaparran tarintaa siitä, että on ollut Isakki Mustaparta, jos 1758 syntynyt kaveri, joka vei täältä tervaa Tukholmaan ja toi tullessa viljaa. Ja luotiin sen ympärille. Ensiksi lähdettiin tekemään kaljaa. Ja tehtiin kaljaa, Isakki Mustaparta olutta, vaaleat ja tummaa. Ja sitten me haluttiin, että meillä on jossakin semmoinen paikka, mikä oli semmoinen merihenkinen ravintola. Ja sitten perustettiin tuo Potikohotelli ja se tehtiin ihan kierrätystä vaarasta. Ja sitten Iisakin ympärille rakennettiin, koska Tornion matkailuakin on nyt kehitetty, niin Isakki Mustaparasta haluttiin luoda vähän niin kuin Tornion joulupukki. Iisakki oli semmoinen torniolainen kaveri, joka oli syntynyt 1958. Täällä oli tämmöinen kauppaporvaristo, joka oli kieltänyt kanneristen laivojen omistamisen talonpojilta. Ja Iisakki sitten keräsi semmoisen porukan ja rakensi laivan, kannellisen laivan, johon se sai 480 tynnyriä mahtumaan tervaa, vei sitä tervaa Tukholmaan ja toi tullessa viljaa. No, tämähän uhmasi sitä kauppaporvarien monopolia. Ja mä oon kyllä ristinyt, että sen aikainen mafia on ollut se, koska eihän tää perustunut mihinkään lakiin tää, että talonpojat ei saa omistaa kannellista laivaa. No sitten, siitähän tehtiin loppu ja Iisakin laiva takavarikoitiin Tukholmassa ja Longholmenin vankilaan koko porukka ja osa kuoli sinne ja sitten tuli suuri oikeudenkäynti ja Iisakki vapautettiin, koska ei se perustunut mihinkään lakiin se, että ei voi talonpojat omistaa kannellista laivaa. Ja Iisakistahan tuli sitten tämmöinen niin valtiopäivän mies Tukholmaan ja häntä verrattiin niin Robin Hoodiin, että tämmöisenä hyväntekivänä, että vei tervaa ja toi tullessa nälkiintyneelle. Sanottiin, että täällä asuu nälkäinen, mutta ahkera kanssa, niin toi niille viljaa. Siitä lähti tämä Iisakin Mustaparran ihan legendaarinen tarina sitten ja sitä on nyt viety sitä viestiä eteenpäin. Itsekin joskus tulee olevansa vähän Iisakin Mustaparra. Mulle soitti eräs elokuvan yhtiön, ei ohjaaja, mutta näyttelijä, joka halusi esittää Iisakki Mustaparta ja sanoi, että hän luki sen kirjan ja se on erittäin hyvä tarina, koska se on hyvät, pahat ja sankarit. Ja hän haluaisi esittää sitä pääroolia, erittäin tunnettu suomalainen. Sanoi, että hän on vain näyttelijä, että hän pitäisi löytää sitä siihen tuotantoyhtiö. Ja me ollaan tosi paljon tätä yritetty setviä, että miten me saataisiin Iisakki Mustaparran ympärillä rakennettua elokuvia tai televisiosarja, mutta opin siinä neuvottelun aikana, että mikä on epookki. Eli epookkilavastus on niin rankka, että sitä ei ole 2 miljoonaa tehdä millään ilveillä. Ja se on vieläkin pöytälaatikossa meillä se tarina tai se ajatus siinä. Sitten kun tämä avautui tämä Grand Hotelin puoli, niin tämähän on rakennettu sitten tälle, kun tämä on ollut ensiksi venäläisten kasarmi, 1914 rakennettu venäläisten kasarmiksi. Ja tässä on silloin hauskasti, että kun venäläiset sotilaat, Suomi itsenäisyys 1917, niin tästä kasarmista tuli venäläisten vankila, oman kasarminsa vankila, kun Suomi itsenäistyi. Ja tämä talo meni Suomen valtiolle ja se lahjoittiin Tornion kaupungille. Sitten 1935 tämä meni saksalaisten sotilassairaalaksi ja tässä oli tämmöinen pahamainiset Wehrmachtin äijät, niitä sitten 44 lokakuussa ensimmäinen päivä tähän tehtiin hyökkäys tähän taloon, eli tapahtui niin Tornion maihin nousu ja tästä antautui 31 SS-sotilasta, Wehrmachtin sotilasta ja sillä on niin oma tarina, eli tämän talon historiaan, niin me ollaan sitä sitten nostettu ja meillä on se niin kuin semmoinen iskulauseke, että house with a story, eli talo, jolla on tarina. Tässä oli se, niin kuin se kaksi tarinaa, minkä ympärille ollaan lähdetty rakentamaan. Sitten tämä nimi tuli siitä, että alkoholin väärinkäytöllä ja umpitunnelin nimellä ei ole mitään tekemistä keskenään, kun aikanaan Yllästunturin läpi piti tehdä tunturi. Tunturin läpi piti tehdä tunnelikorjaa. Ja sitä tunnelia ei tullut koskaan, niin yksi
kaveri, joka kävi siellä heitteen tikkaan, se sanoi, että pannaan sen nimeksi Umpitunneli. Ja me ostin tämä Umpitunneli, on nimenkäyttö oikein, Koskenkorva vodkapullolla. Ja Esa Harju-niminen kaveri sen keksi. Pohjoisen aarre, sinisen ehkun kaiku, joka peittää Lapinmaan sinipeitteellään. Tämä kahvisekoitus on täyteläinen ja tasapainoinen, pehmeällä hieman marjaisella ja herukkaisella maulla, jossa ripaus kukkaisvivahdetta ja pähkinäisyyttä. Se ottaa syleilyynsä kokonaisvaltaisesti ja näyttää kauneutensa monivivahteisuudellaan. Kupillinen kaamosta muuttaa pimeämmänkin hetken valoisemmaksi. Suomen Lappi on kaunis paikka. Se on mahdollisuuksien maa niin sanotusti. Siinä on niin paljon elementtejä, kauneutta ja semmoista vivahteikuutta, niin mä halusin sen tuoda kahviin. Kaamos sinänsä on kaunis asia. Se on kylmä, pimeä, mutta siinä on paljon kauneutta. Tarinat on mun mielestä erittäin tärkeä osa kaikkea, mitä me tehdään ja myydään, koska se tuo ihmiselle semmoisen samaistuksen, että he pystyy samaistumaan siihen asiaan ja he pystyy kokemaan jo itsessään sen tietynlaisen tunteen, kun se kuulee sen tarinan ja kuulee sen, näkee sen kuvan ja saa maistaa vielä. Et siinä tulee ne kolme elementtiä jo, jotka niinku tuo siihen sen tietynlaisen tunteen, niin sitten se asiakas saa siitä sen halun ostaa tuotteen. Joo, mä oon kirjoittanut kaikki tarinat itse kahveihin ja siinä on saanut käyttää luovuutta. Ja mä koen, että se Kaamos kahvipaahtimo itsessään mahdollistaa semmoisen luovuuden. Ja sitä mä oon kokenut myös yrittäjänä, että on pakko olla luova ja on pakko kehittää sitä luovuutta. Ja se on niin kuin semmoinen jatkuva prosessi. Aina pitää saada keksittyä jotakin uutta, joka innostaa. Niin tarinat on yksi tapa siinä. Ja se, että saanut kirjoittaa tarinan ja sen mahdollisen kuvan ja sitten se myös sen kahvin, että miltä se maistuu. Se kaikki yhdessä on mun mielestä semmoinen kokonaisuus, mikä pitää olla hyvä. Kaamos kahvipaahtimo tuli pitkien nimien niin kuin pohdinnan jälkeen. Ja Kaamos kahvipaahtimo syntyi siitä, että mä haluan tuoda Lappi-brändin esiin. Mä halusin tuoda tietynlaista maisemaa ja tietynlaisia hetkiä. Esimerkiksi Yötön yö oli mun ensimmäinen kahvi. Et mä sain yöttömän yön semmoisen hyvän kuvan aikaiseksi ja sitten sillä lähdin sitten tarinan kanssa kertomaan ihmisille, että mitä on tuorepaahdettu kahvi, ja sain sitä kautta alkaa myymään sitä ja opettamaan ihmisiä, että on muutakin kahvia. Ja varsinkin kun paikallisesti sain sitä tuottaa, niin se herätti paljon kiinnostusta. Tämä Lapin olemus sinänsä, että se kätkee niin kuin esimerkiksi kuvassa, jonka mä voin tuoda mun tuotteeseen, niin se tuo tietynlaiset tunteet ja sen tietynlaisen mystiikankin, sen luonto on niin kuin semmoinen herättävä vähän niin kuin, että jotenkin haluaisi löytää sitä, mitä ihminen voi sisällänsä, niin kuin, tai joka voi kiinnostaa ihmisiä, että joka voi herättää uusia ajatuksia ihmisissä ja sitten se voi niin kuin, myös tulla itsensä vaikka paikan päälle käymään. Et mun mielestä niin kuin, esimerkiksi Hongkongista tuli asiakas käymään täällä Lapissa ja no he oli ostanut mun kahvia ja sitten vienyt takaisin Hongkongiin ja antanut kaverille maistaa ja hänkin halusi tilata kahvia. Et täällä on jotakin, niin kuin, joka siinä brändissä, mikä siinä pussissa oli, niin mun mielestä se toi jo itsessään sille asiakkaalle semmoisen ajatuksen, että hän haluaa tilata. Ja se on jotakin, joka kiehtoo. Et jos me ajatellaan kaupunkielämää, niin
mä en näkisi sitten ikinä kaupungissa, silleen niin kuin isossa kaupungissa, joka olisi siellä keskellä keskustaa yrittämässä piettää putikkia. Et mä haluan tämän luonnon mun ympärille ja mä haluan, niin kuin, että se luonto on osa itseä ja sitä, mitä mä teen, niin se auttaa mua myös niin kuin, kehittämään uusia asioita. Se on oikeastaan aika kaukaa, että se on itse asiassa taitaa olla 2002-2003, siitä mä en, kun tuli tehtyä niitä ensimmäisiä Lumilalta-videoita. Ja itse asiassa ihan ensimmäisen semmoisen, siitä on semmoinen vaaleansininen tyylikäs VHS-kansi, minkä kaveri silloin on tehnyt, niin semmoinen Lumilalta-elokuva oli nimeltä Flatlight. En muista, olisiko se 2003 ehkä lukee vuosiluku siinä kannessa, ja se oli semmoinen niin kuin, mistä se tuli, niin se niin kuin liippaa sinne lumilautailuun, eli tavallaan tämmöisestä niin kuin tasaisesta valo-olosuhteesta. Ja siihen aikaan oli aika paljon kaikkia tämän tyyppisiä niin kuin valo-olosuhteisiin ja tavallaan siihen lajiin liittyviä niin kuin nimiä. Ja esimerkiksi Bluebird, niin kuin tämmöinen lumilautavaha-firma oli siihen aikaan. Ja Bluebird niin kuin tarkoittaa tämmöisessä lumilautaslangissa erityisesti niin semmoista niin kuin, tavallaan sinistä aurinkoista päivää ja sitten vähän niin kuin sen vastakohtana on sitten tavallaan tämmöinen flat light, eli semmoinen tasainen valo, vähän niin kuin ei välttämättä edes löydä niitä pinnanmuotoja ja näin poispäin. Ei välttämättä niin kuin kaikista positiivisin asia, mutta toisaalta sitten se oli sellainen, että mikä tuntui aika itseltä semmoiselta ominaiselta ja omalta jutulta, että niin kuin nimenä ja sitten se toisaalta niin kuin se oli siihen niin kuin osu siihen lumilauta niin kuin ajatusmaailmaa ja semmoiseen niin kuin aika hyvin siinä, niin sitten se sieltä se lähti ja sitten se on niin kuin pysynyt tähän asti, että siinä se. No siis Lappihan on hieno ympäristö toimia ja varsinkin tänä päivänä niin aika lailla niin kuin moni liiketoiminta on tosi paikkariippumatonta. Eli me koen, että se, että pystyy tekemään Lapista, niin monesti se voi ehkä tuoda semmoisia kevennyksiä vaikka siihen kulutasoon. Että jos vaikka on pääkaupunkiseudulla, missä on ihan eri tasoiset, vaikka toimistovuokrat tai mitkä tahansa niin kuin asumisen kulut ihan itsessään, niin kyllähän se tuo semmoisia etuja. Ja sitten toisaalta niin kuin ehkä enemmän vielä sitten tavallaan tuo hyötyä siitä, että jos vaikka haluaisi perustaa maailman parhaan verkkokaupan. Se ihan yhtä hyvinhän se voi olla Lapissa. Totta kai se logistiikka ja kaikki tämmöiset niin kuin on yksi osa siinä, mutta se, että hyödyntääkin sitä Lappia sen brändirakennukseen ja siihen tarinaan ja sitä kautta niin kuin luo sen jonkun eron siinä niin kuin tietyssä niin kuin markkinassa tai toiminta-alueella, niin se on varmasti sellainen yksi niin kuin iso alue. Ja toisaalta niin kuin Lapissa tietenkin voi ammentaa tästä niin kuin ympäristöstä ja niin kuin luonnosta, eli tavallaan mitä se voi tuoda siihen toimintaan. Et esimerkiksi mitä niin kuin, tavallaan matkailun menestystarina on yksi esimerkki siitä, että sehän on niin kuin vahvasti siitä niin kuin lähtenyt sitä Lapin luonnosta ja niistä ilmiöistä ja sitä kautta niin kuin kerrottu sitä tarinaa ja luotu pitkäjänteisesti sitä brändiä ja sitä kautta niin kuin, erityisesti ennen koronaa, kun oli huippuvuosia niin kuin matkailussa, niin sehän on sen pitkäjänteisen brändityön tulosta. No yksi hyvä esimerkki tavallaan aitoudesta on se, että aikanaan tehtiin paljon niin kuin Lynxin videomateriaaleja silleen, että meillä oli niin kuin siellä kelkkailijat mallina ja nehän oli vaan siis niin kuin toimi tavallaan mallina, eli ne oli hyviä ajamaan ja sillä tavalla saatiin hienoja ajosuorituksia, mutta sitten niin kuin tavallaan siitä, kun ollaan lähdetty miettimään sitä aitoutta ehkä vahvemmin vielä semmoisena niin kuin vahvuutena, niin sitten tavallaan tulikin astetta dokumentaarisempi juttu, eli tavallaan tuotiinkin esille se, kuka se kuski on ja minkälainen persona se on. Ja rakennettiin sitä tavallaan tarinaa esimerkiksi noissa Lynxin kelkkavideoissa niin sen pohjalle. Eli se on hyvin semmoinen konkreettinen asia, missä niinku tavallaan se aluksi, en minä sano, että se oli epäaitoa, mutta se tavallaan ei ollut se ehkä se aitous, se tarinan niinku tärkein pointti, vaan se oli ne hyvät ajosuoritukset. Mutta sitten tavallaan haettiin niitä niinku aitoa
oikeaa niin kuin samaistumiskohdetta sille kuskille ja sitä kautta rakennettiin sitten jossain projektissa niin kuin se tarina sen ympärille.